Näin kaikki on valmista tähän Eurooppa-liigan playoff-kamppailuun HJK ja Besiktasin välillä. Guti matkaa maaliin nyt 30 metriä. Jättökuva Resmalle, joka ampuu ja ampuu pallon ylänurkkaan. Ei tälle miehelle saa antaa tilaa. Sen piti tulla selväksi jo Turkissa, mutta niin vain HJK puolustus antaa siinä Kuoresmalle sen verran tilaa, että tämä pääsee tällämään pallon komealla kaukolaukauksella ylänurkkaan. Ville Valleen haro maalillaan tyhjää ja nyt kyllä HJK urakka. Se alkaa olla jo liian raskas taakka kannettavaksi. Yhteismaalit nyt Besiktasille 3-0. Eli HJK pitäisi tehdä 4 täysosumaa turkkilaisten verkkoon. Upea on Kuoresman veto, mutta kyllä siinä HJK pelasi aivan liian passiivisesti. Jaha, pientä poikkamaista painia jossain katsomuosassa. Näitä ei toden totta tarvitsisi näissä karkkeloissa enää nähdä, ja tästä lienee luvassa sanktioita niin HJK:lle kuin Besiktasillekin. Baa puolustaa antaumuksella ja liukuu pallon päädystä ulos. Besiktas saa toisen kulmapotkunsa pääkatsomossa ilmeisesti. Pientä nokkapokkaa. Ja nyt tarvitaan kyllä järjestyksen valvoja paikalle. Ja saapa nähdä, pystytäänkö ottava jatkamaan. Valtaisa buuauskonsertti tällä hetkellä Sonera stadionilla. Nyt tullaan oikeaan laitaan Rafinhaa. Hyvä keskitys, taustallaan Baa, mutta ei pysty Baa avopaikasta iskemään palloa rysään. Kyllä tämän kaltaiset tekopaikat pitäisi ilman muuta hyödyntää. Siinä Ekrem on myöhässä ja Baalla on täysin avoin maali edessään. Cenko on vielä pystyssä ja etutolppa on täysin auki. Baan ohjaus osuu Ekremiin ja palo turkkilaispuolustajasta päätyrajan yli. Näin HJK saa ensimmäisen kulmurinsa, kun pian 27 minuuttia on kamppailua takana päin. Kotiyleisö vaatii nyt raitapaidolta osumaan ja se kyllä ilman muuta tähän kamppailuun toisi aivan uutta ilmettää. Ja erinomainen torjunta Cenkiltä. Hyvä oli HJK-kuvio. Peter Magnusson oli siellä nähtävästi puskemassa. Vestö. Baa. Faula. Sumusalo. Sapaan demata. Baa. Sumusalo. Keskitys vasurilla luukulle. Ja taas on paikka, mutta ei vain osu. Kahkottu läpi. Kuoresman yhden kosketuksen syöttö oli osastua. Toivotaan. Nyt ei Mäkelä ole paitsi, jossa Cenkkin peruuttelee. Mitä tekee Mäkelä? On pienessä kulmassa laukoo. Cenk torjuu! Ei millään saa Vestöön palloa häkkiin. Kuin noiduttu on Besiktasin maali. Tässä Cenkin ensimmäinen torjunta Vestöön. Ja Cenk on jälleen pallon tiellä. Kyllä nyt sitä viimeistelytaitoa tarvitaan ja nyt voisi myöskin rouva Fortuna myöskin hymyillä välillä klubilaisille. Lähellä on, mutta siinä muuten viedään tässä otteluparissa ja toinen rangaistuspotku. Ojala liukastelee ja syöttö menee kuitenkin Mäkelälle. Mäkelänä jatkaa nopeasti Sorsalle. Sorsa edelleen ykkösellä maalle luukulle. Nyt ei mene pallo maali, entä nyt ampuu Fowler. Kuoresma nyt Bobo ei ole paitsi jossa. Saakin oi mitä hienosti pelaa Ojala. Täydellisesti ajatettu liukuta Klaus rohkeasti. Liukuu nuorukainen tähän tilanteeseen, kun Bobo on jo virittelemässä laukaustaan. Nyt vuorostaan Besiktasille kulmuri. Tässä tuo äsken hässäkkää Sorsan loistava kääntö luukulle. Rafinha ampuu pienestä kulmasta tolppaan. Sen jälkeen pallo ajatuu Fowlerille. Ja tässä tuo Ojalan
Loistava liukutaan Klaus osastoa, ottakaa pojat oppia. Lyhyenä pelaa Besiktas tämän kulmurin ja Ojala hallitsee ilmatilaa maalin edusti. Ripistellä ylenpalttisesti tämä ottelupari on selvä. Gutti pelaa pallon Bobolle. Klaustalta tulee. Sieltä tulee 2-0 maali. Osko teki näyttävän sisään tulon. Jo avausosassa pommitteli muutaman kerran kaukolaukauksilla vaarallisesti. Maaottelua ja 5 maalia niissä tehnyt Slovakian maajoukkueen mies. Tuntetaan kuusi 2008 Besiktasiin. Mannissa Sporissa sitä ennen puolitoista kautta. Vaikuttaa siltä, että tästäkään ottelusta HJK:lle ei jää muuta kuin luu käteen. Nyt Sorsan keskitys, Mäkelä! Ei, ei millään! Nyt Schenkeltä upea venytys. Ja Besiktas maali on edelleen koskematon. Mäkelä tekee periaatteessa kaiken oikein, voittaa pääpallo, puskee alaspäin. Schenk venyttää upeasti ja nolla pysyy BJK-maalilla edelleen. Loukkaantumiset ovat verottaneet oman osansa Sorsaa. Vestö pelaa seinään. Sumusalo leikkaa keskelle, ampuu. Schenk torjuu ja nyt on kakkospallolla hoiko. Ei, ei. Avustava lippu on noussut sitä paitsi on merkiksi myöskin ylös. Mäkelä oli siellä puolustuslinjan takana tuota kakkospalloa haistelemassa. Epäuskoisia ilmeitä HJK-kannattajien keskuudessa. Terävä on Sumusalon laukaus. Schenkiltä hyvä torjunta ja oli Mäkelä sitten paitsi jos tai ei, niin upeasti kyllä Schenk kimpoaa keinonurmelta pystyyn ja on peittämässä Mäkelän viimeistelyyritystä myöskin. Magnus on lahjoittaa pallon Nihatille. Tämä pelaa onnostaan. Se on Holosko, joka siinä on vasurillaan laukomassa. Pehmoinen veto, joka pomppii kuin hidastetussa filmissä maalin ohi. Kulma potku yhtä kaikki Besiktasille. Kulmurit nyt 5-4 kotijoukkueelle. Ojala tulee taas kerran oikea-aikaisesti väliin muutoin. Todennäköisesti tuosta olla komellisemmat lukemat 0-3. Korjaan tasoittaa tilanteeksi 1-1. Ampuu tooppaan, sieltä tulee sen sijaan. Maali numero 3 Besiktasille, selvästi harjoiteltu kulmapotku. Nihat antaa kulmurin ja etu tooppalaan. Musta paita ylimpänä puskee pallon häkkiin. Ja HJK saa kyllä karun oppitunnin siitä, kuinka nämä huippujoukkueet käyttävät omat maalipaikkansa hyväkseen. Necip, tuo 19-vuotias. Besiktasin oma kasvatti puskee vierasjoukkueen kolmannen maalin ja kyllä kotiyleisö nyt arvostaisi sitä, että HJK tuon yhden rysän edes tekisi. Lähellä on, mutta ei millään pallo löydä tietää Besiktasin maaliverkkoihin. Tällä kertaa pallo käy ylärimassa. Vestö, jos oikein inhorealisti olisi, niin tässä vaiheessa voisi sanoa klubilaisen, että lopettakaa jo yrittäminen. Eihän tuosta mitään tule. Ei kerta kaikkiaan pallo ei millään mene maaliin. Nytkin pallo putoaa rimasta. Miltei pysty suoraan alaspäin lähes maaliviivalle. Vestön antama kulmapotkun jälkeen. Oliko Mäkelä, joka siellä oli? Ojala ilmeisesti, joka oli siellä puskema. Viimeistely, se on ontunut tänään. Paikka olisi ollut useampaankin täysosumaa, mutta yksikään noista viimeistelyyrityksistä ei ole tuottanut tulostaan. Necip jää makamaan nurmelle. Pallo pysyy edelleen Hilbertillä. Vert Nobre! Ja 4-0. Loppulukemiksi kaunistelee Filip Holosko. Lisä ja viimeisellä minuutilla lopullinen nöyryytys HJK:lle. Slovakki kärki Holosko iskee Besiktasin neljännen täysosuman. Ja yhteislukemat Besiktas HJK otteluparissa ovat 6-0. Eipä siinä ollut Holoskolla paljon muuta vaihtoehtoa kuin pistää pallo tyhjänä ammottavaan HJK maaliin.
Näin vilkulee Rasmussen jo kelloaan. Ja puhataan saman tien myöskin tämä kamppailu päättyneeksi. Besiktas näytti, mistä puusta se on veistetty tällä jälkimmäisellä puolella. Se otti todellakin homman hanskaan, vaikka HJK:lla oli omat paikkansa 0-1 tilanteessa. Lukuisia maalintekopaikkoja raitapaidolla, mutta Besiktas rysä oli kuin noidottu. Cenk torjui upeasti. Yksi tolppalaukaus, yksi pusku ylärimaan. Sen lähemmäksi maalintekoa ei HJK tänään päässyt. Lopulliset viiltävät analyysit studion puolelta näihin turkkilaisten kannalta riemukkaisiin tunnelmiin. Päättyy HJK Besiktas ottelupari, BJK jatkoon yhteismaaliin 6-0.